Tervetuloa tänne Kaireelle, me on Jomse ja tänään ruvetaan virittelemään tuota uutta imurooppausränniä. Tuossa on Villekin jo saapunut paikalle. Oras! Me lähdetään imuroppailemaan tuolta monttujen pohjalta ja mennään semmoisessa pienessä pätkissä kerrallaan, koska me halutaan vähän niinku hakea asetuksia tuolle rännille, koska se on, kaikki on niinku ihan uutta ja ei tiedä vielä miten toimii. Pikkusen ollaan sitä koeponnistettu, että homma toimii. Tosiaan niin tuo Ville nyt tasoitteli tuommoisen pikku pätkän saadaan ränni laitettua ja se tulee mahdollisimman alas, koska tässä muuten näkyy aika hyvin nyt tää V-korkeusero. Eli mitä alemmas saadaan ränniä, niin sen enemmän saa ejektorilta tehoja irti tietysti. Tuon pukin päällä, oliko se äsken tuo? Ei joku niin alas kuin saadaan. Hieman jouduttiin siinä vähän pohtimaan, että miten me rakennetaan se ränni siihen, mutta kyllä se siihen sitten lopulta alkoi asettumaan. Piti vaan saada se tarpeeksi tukevaksi. Tällä kertaa meillä oli tosiaan testikäytössä näitä Flextechin Cold All-mattoja, jotka Flextech oli ystävällisesti sponsoroinut. Kiitokset vielä heidän suuntaan. Tämmönen viritelmä saatiin tehtyä tällä kertaa. Meidän testiajossa tää oli vähän jyrkemmin ja se ei tuntunut toimi hyvin. Nyt nostettiin. Tää on melko vaaterissa niin kuin näkyy. Ei hirveästi ole laskuen. Pumpulta kun tuolta vettä tulee, niin se jäisi mahdollisimman pitkäksi aikaa makoilemaan tuohon. Tavallaan niin kuin saadaan rihlan ja miten se niin kuin V-syvyys maksimiin, mitä tällä pumpulla nyt saadaan tuohon. Kun tuonne ejektorilta nostaa tänne ja sitten se tulee tästä loissa, se menee tämän kanavan kautta ja niin takaisin tuonne. No kävellä oikeastaan tästä niin. Eli tästä vesi huilaa tänne. Tuosta jatkuu tuohon mutkan takanavan selkeytykseen, mutta osa menee tästä takaisin tuonne monttuun uudelleen imeyttäväksi, niin saadaan pidettyä tuo veen volyymi korkeana. Ja sitä myötä niin toivon mukaan tuolla rännissä pyörii koko ajan semmonen pikkusen päälle 1000 litraa minuutissa. No niin. Huomattiin tämmönen pikku ongelma. Tää on alkanut vuotamaan aivan helvetisti tuolta. Siihen on osunut kivi tuohon tiivisteeseen. Kyllä se vettää, mutta ei läheskään niin hyvin kuin tarvis, niin täytyy keskeyttää ja korjata. Samalla kyllä katsoin tuo rännikin, että miltä se näyttää. Tää on hyvää maata kuitenkin. Alkuperäisessä designissa, minkä me piirsin tästä, niin tässä oli semmonen laippa, jossa oli kehällä, oliko siinä 6 vai 8 pulttia ja sitten kierretty semmonen levy ja väliin tuli tiivistelevyjä ja niillä sitten niin säädettiin tämä ejektorin niin puristussuhde. Tässä tää on tehty tämmöisellä pannalla, joka kiristää vain 2 näillä ja se miksi mä en tämmöstä siihen oikeastaan alun perin edes ajatellut ikinä, vaan halusin sen jämäkän, kun mä tiesin, että kun tätä työnnetään tuonne hiekkaan tähän osuu kiveet ja hiekkaan, nyt jos katsotte, niin tää on näin löysä. Ei tämmönen kestä. Mitäs meillä täällä näkyy? Näkyykö meillä vielä mitään? No, ainakin sinne jää nyt hiekkaa paremmin kuin viimeksi. No se oli se niin kimalti sama. Niin se meni. Otanko suosion? Joo, ota. Vaskoilit on tuolla. Otetaan perämästä koivaskoissa. Katsotaan ettei vaan mene yli. Nyt tuo niitä harvoja vaskoileita, mitä toivoo, että siellä ei yhtään mitään olisi. Siellä oli äsken aika hyvän näköinen rautamurikko, mutta sitten toisaalta me en tiedä jääkö tuohon rännin kuinka hyvin muutenkaan rauta. Että ei osaa sanoa mitä se meinaa. Ja just menisin sanoa, että ei näy hengetöntä, mutta oliko tuo? Ei se ollut. Kyllä se oli vaan keltainen joku, mikäli maaselvä hitun. Eli toistaiseksi näyttää siltä, että ränni pelaa as intended, vaikka rännistä itsessään ei nähty mitään. Mutta nyt jatketaan varmaan. Sitten kun se on kunnostettu, niin vetään tuossa pitkähköset ja katsotaan sitten uudelleen vielä perämaat. Tää vähän kummallisesti toimii, kun tuonne jää tuota hiekkaa tänne yläpäähän. Toki nyt mulla on tämä pari vuotta takaperin niin Kullankaivaliiton seminaarissa puhuttu käänteinen rihlajärjestys, niin katsotaan toimiiko se vai pitääkö se kääntää kuitenkin semmoisen niin sanottuun klassiseen Lemmenjoki-moodiin. Virta päälle, imu päälle, veto, kun lähtee käyntiin, imu pois. Jos meinaa sammua, niin imu takaisin.
Olimme Villen kanssa edellisenä kesänä jo oikeastaan hionnut hyvän taktiikan kaivaa tätä, ja tämä monttu oli just nimenomaan suunniteltu tähän imuroppaamiseen. Eli tässä pääsee harva mies vapaasti vetämään pois kiviä tuolta imuroppaimen tieltä, ja kuitenkin imuroppaajalla on hyvä työtila suihkuttaa vettä ja kaataa penkkoja imuroppaimen ejektorin tai tämän imukärsän niin eteen, josta sitten tietysti se hiekka imetään suoraan ränniin. Näin syvälle päästä. Just lopussa tuli vielä tommonen iso kivi ja Ville nyt koettaa raapasta kiven alta varmaan kansi ottaa koevaskauksen ja me mennään katsomaan tuota ränniä, että onko meillä jäänyt mitään. Oho, muutama kivi jäänyt. Ei hyvä, ei hyvä. Minusta tuntuu, että meillä ei riitä ihan vesi tuossa. Ei taida riittää pullossa vesi tähän hommaan. Liian iso ränni. Onks tuossa pultaa? Tuossa, en tiedä näkyykö tuo, mutta tuossa on tommonen 3 millinen hyvän näköinen pätkä. Siinä. Ensimmäinen kunnon hippu tälle kesään. Tai kunnon, mutta ensimmäinen tommonen, minkä pystyy sormella poimimaan. Kyllä tämä pikkuhiljaa näyttää asetukset löytyvän tähän, vaikka pikkusen epäilyttävän näköisesti on tätä hiekkaa täällä, mutta kuitenkin. Ja sitten varmaan tehdään perämaatarkistus ja vaskataan sieltä testiin. Katsotaan mitä löytyy. No niin, 2 koevaskausta tehty. Helvetti, mä en muuten kuvata sen toista. Mutta joka tapauksessa oli 14. Joo. 14 ja se tuli tuolta pohjalta ison kiven alta. Ja sitten tästä perämaasta otettiin, se oli aika melkein täysämpärillinen. Ja ei mitään. Mikä on hyvä asia siis tietenkin. Eli vaikuttaa siltä, että nyt se ränne pitää, mutta se selviää tänään vielä. Paukutellaan tänään tällä setupilla. Ja tässä meillä on tosiaan kasvatus menossa. Heitellään tuonne tätä hienoa. Ui, tulipas rankkaa. Lähdetään syömään nytten kuitenkin. Jaksaa temuta vielä. Varmaan pikku huilikin pidetään tuossa. Niin sen verran. Taitaa olla talvikunto molemmilla vieläkin täällä. Tälle kesälle jalostaja oli tarjonnut meille mukavasti ruokaa kuivamuoneen ja säilykkeiden muodossa. Siinä sitten kokkailimme ja huilimme hetken aikaa, kunnes kaivuut jatkuivat sellaisella uudella tarmolla. Tuosta haetaan. Tällainen melkein automaattinen systeemi, tuolta tulee virta pukkaa suoraan hiekkaa tuohon. Oli kyllä hurjaa, kun päästiin taas imuroppaamaan vuoden tauon jälkeen. Ja siinä kuitenkin tuli sitten semmonen yllättävä pamaus siltä pumpusulta. Jotain taisi mennä nyt isommalti sököksi. Demonstroijaanpa vielä sen veto siitä, niin kuulee sen äänenkin. Vedä sille Jaano, vietä siihen tuotan. Meinaa, että ei tää minusta kuulosta normaalta. Tämmönen kolina. Joo, niin on. Potilas on saatu pöydälle. Me aloitetaan diagnoosit ensimmäisen sille, että päästetään öljy pois sieltä. Katsotaan minkä näköisiä metallinpalasia tulee mukaan. No perkele, bensa alkaa valua. Missä tuli suuri osa öljystäkin tuli. Mä oon kattoo tänne pitäis olla melkein magneetti, niin sai siirrettyä ylös. No ei sitä voi tipata, mutta pohjalle voisi kokeilla. No joo, tuska alkaa kohoamaan, kun tässä pohditaan näitä meidän vaihtoehtoja. Me taas pohdittiin, että se on ihan sama mitä me vaikka tuolta aukosta, niin ei meillä ole mitään keinoja korjata oikeastaan juuri mitään mitä tuossa on.
Sen sijaan meillä on tuo 100 miljoonaa vuotta vanha pumppu, joka on periaatteessa toimivana laitettu telakalle. Että jos sen saisi jotenkin herätettyä henkiin, niin sillä voisi ainakin rännittää. Mutta imurooppaus loppuu, koska meillä on vain tuo kammio, tuo korkeapainekammio tuossa. Teoriassahan sen voisi vaihtaa taas sen tuonne. Mutta meillä on aika reaali määrä työkaluja. Jos siellä jotakin lisää hämminkiä tulee tiivisteiden kanssa, niin se oli sitten sekin homma niin kuin ihan hukkaan. Ja tää muuten alkaa näyttää siltä, että tuolta tosiaan öljyä valluu. Se on varmaan joku laakeri tuolta mennyt. Kyllä tuo ihan selvästi öljyä on. Et se on siinä. Tietenkin vitsi, kun sekin olisi mahdollista, että tuolta varastaisi se laakerin tuo. Mutta se onkin vasta homma. Ei ole mitään chassia, että saataisiin se sieltä ehjänä pois ja meillä ulos vetimiä ei mitään. Helvetillä se vaihdat sinne. Jännä näärä. Tää on sitä kultamisromantiikkaa. Joo, laitettiin tuota bensaa tuonne suoraan sisälle ja katsottiin, että kipinää näkyy vähän sen, niin koetaan startata. Että voiko tämä lähteä 10 vuoden jälkeen vielä käyntiin? Oliko täällä kaikki? On vissiin. No ei näillä mitään merkitystä. Aina haukutaan kiinalaisia koneita, mutta tuo on aika hämmentävä suoritus. Okei, no nyt meillä on sitten semmosia vaihtoehtoja eessä näköjään, että me voidaan joko ei tehdä mitään muuta kuin kunnostetaan tätä, vähän vaihdetaan parempia letkuja sun muuten. Ja rännitetään normaalisti, koska tällä ei voi imuroopata. Tai sitten me otetaan iso riski ja lähdetään vaihtamaan tuolta tuo kammio, koska kone periaatteessa pitäisi olla saman kokoinen. Niin se pitäisi periaatteessa jaksaa sitä ajaa. Päätettiin nyt sillä lailla, että me ruuvaillaan tuosta auki tuo vesikammio ja katsotaan, että millä se on kiinni tuo. Niin kuin tuossa koneessa. Että jos se ei ole kovin vaikea irrottaa ja vaihtaa tähän, niin me ehkä vaihdetaan tai ainakin sovitetaan tähän nyt sitä. Niin sitten voidaan ehkä jatkaa imuroppausta jonkun aikaa, kunnes tuo räjähtää sitten vuorostaan. Päästellään tämä kammio irti nyt tästä kuitenkin ihan uteliaisuuden vuoksi ja katsotaan miten se on rakennettu. Joko sulla on sillä kaikki? Oh, siellä on paperit. Otapa siikin ote siitä, että se tiedät kuinka painaa se. Metallipalasia näkyy. Poikkiko se akseli? Kampiakseli poikki. No kyllä se kone on ainakin loppu sitten. Jep, se on poikki. Se on kaput. Kampiakseli ja snap poikki mennyt. Täällä on vastapaino ja tuosta se on mennyt poikki ihan totaalisesti. Pikkusen näkyy metallin mäskää tuolla alhaalla, mutta eiköhän tämä ollut tämä kone tässä sitten. Tuoltahan ei kannata lähteä vaihtamaan, kun tulee kalliimmas uusi moottori kokonaan. No entäs se meidän vastaus kysymykseen? No. Se on joo, se on kammion sisältä kiinni. Kammio pitää avata kuitenkin, jos haluaa kammiot vaihtaa. Joo. Pohditaanpa tätä asiaa vähän lisää vielä. Selvipäs vai mikä siellä meni rikki. Tulipahan tuokin nähty. Sitä olisi luullut, että se olisi räjähtänyt ihan totaalisesti ennen kuin... Niin joo, se on koskaan niin nähnyt tommoista, että kampiakseli oikeasti kokonaan pois. Aika siisti. Tilannepäytös tästä meidän operaatiosta, niin tosiaan tämä on kuollut. Se kampiakseli poikki. Ja tämä vanha taisteluratsu tuolta, siis ajatelkaa, toi on 2007 ostettu pumppu ja se on silloin otettu käyttöön. Se on poistettu käytöstä 2011. Saatiin vähän eloa siihen, nyt lyön tankki täyteen, me vaihdettiin ja vähän hivisteltiin. Ja, voima on puhunut. Ja varmaankin kun nyt lyön tankki täyteen, en tiedä käydäänkö me tämmöistä koekäyttötuulla vielä vai pitäisikö meidän sitten ruuttailla vähän tunne aineksia. Jos me käännä ohisulku kiinni, niin varmaan alkaa tulemaan ränniin vettä. Jos me käännä ohisulku kiinni, niin varmaan alkaa tulemaan ränniin vettä.
Käännäkö kokonaan? Sehän toimi. Hyvin siellä näkee eroa tuossa meidän virtauksessa, niin on se niin pientä verrattuna se isompaan pumppuun. Helvetin hyvin käy. No niin, saatiin tuo Frankensteinin pumppu testattua tuossa äsken, että se pelaa, mutta selvästikin näkee, että ei mitään toivoakaan imuroopata, sillä pitihän se testata kuitenkin. Koska käytännössä se meidän on sitä, että imuroopaukset on tältä kesältä siinä, niin me pessään tuo vehjes tuosta pois ja kannetaan varmaan se jossain vaiheessa sitten tuonne varastoon tai kämpille siis talteen. Ruvetaan perinteisin menetelmin vetämään tuosta rinnettä ylöspäin, mutta se jää sitten varmaan seuraaviin kertoihin tietysti. Katsotaan vielä tuo loppupesu tuosta. Tämä olikin ensimmäinen kerta, kun oikeasti todella käytimme näitä Gold Ollin mattoja tämmöisessä loppupesussa. Ja se olikin itse asiassa vähän mielenkiintoinen projekti, kun ne lähtee sellaisina pieninä palasina, sanotaanko pienen näppärinä palasina, se oli todella helppo putsata. Luonnollisesti myös sekin, että koska se ei ole semmoista harja- tai keinonormimattoa, mitä aiemmin on käytetty, niin ne myös puhdistui tosi helposti. Eli meidän vaivattomat mitä saatiin imuroopat ennen kuin katkaistiin kampiakseli, niin kuitenkin tuon verran saatiin saalista. Tuo alkaa jo sen verran vaivaa, näkyy tällä kamerallakin vähän se tuo väri tuolta. Niin ei se ihan tyhjää maata onneksi ole, mutta nyt vähän kyllä harmittaa, kun se taitaa jää sieltä sitten seuraavalle kertaan, kun saadaan tuo uusi pumppu. Ja siinähän menee varmaan vähintäänkin ensi vuoteen sitten. Mutta joo, kyllä siellä tavaraa oli. No joo, mutta jos tämmönen pumpujen kanssa värkkääminen ja vähän yritetään imurooppailla ja kaivella ja tehdä mitään lieni kiinnostaa, niin muistakaa painella peukkuja. Nuikin päin saa laittaa muuta. Ja tilata kanava.